Moikka, mä oon Reeta Kroner ja tälle kanavalle mä teen videoita liittyen päihderiippuvuuteen sairautena ja yhteiskunnallisena ilmiönä sekä siitä toipumiseen. Jos nämä on aiheita, jotka suakin jollain tavalla kiinnostaa tai koskettaa, niin käy ihmeessä pistään tämä kanava tilaukseen. Tänään mä aion esitellä 10 kiinnostavinta kirjaa addiktiosta, jotka mä oon lukenut ja kerron tietysti sen, että minkä takia ne on mun mielestäni tutustumisen arvoisia. Aloitetaan uusimmasta tuttavuudesta, eli Johanna Pohjolan kirjasta Isäpullossa. Mun täytyy nyt alkuun tunnustaa, että tää on itse asiassa semmonen kirja, joka jäi multa melkein viime syksynä kokonaan lukematta. Varsinkin nyt viimeisen vuoden aikana on tullut opiskelujenkin takia luettua niin paljon kaikkea tieteellistä tutkimusta, että mä kerta kaikkiaan ajattelin, että en kyllä enää vapaa-ajalla tartu yhteenkäs semmoiseen kirjaan, jossa vaan lukijan päälle kaadetaan kauheat määrät kaikkea tilastotietoa ja faktaa. No onneksi kuitenkin sitten jostain syystä päätin antaa tälle mahdollisuuden, nimittäin tämä on kyllä semmoinen tietokirja, että tämä ei varsinaisesti lukukokemuksena tunnu yhtään tietokirjalta. Et vaikka tämä aihe on tietysti tosi raskas ja tämä on ihan täyttä asiaa koko kirja, niin mulle ei ainakaan tullut missään kohtaa semmoinen olo, että olisi niin kuin mikkihiiri merihädässä hukkumassa jonnekin valtavan tietovyöry alle. Ja itse asiassa, jos mun pitäisi jotain yhtä kirjaa suositella sellaiselle, joka ei tiedä etukäteen alkoholismista yhtään mitään, niin tämä olisi ehdottomasti se kirja. Tässä on mun mielestäni tosi hienosti sanotettu sitä, että mistä alkoholismissa ylipäätään on kysymys ja minkä takia päihderiippuvuuteen liittyy edelleenkin niin paljon häpeätä. Et minkä takia esimerkiksi työpaikoilla alkoholismista puhuminen on edelleenkin niin vaikeaa, vaikka kuitenkin suurin osa alkoholisteista on tälläkin hetkellä työelämässä. Se, mistä mä erityisesti tässä kirjassa tykkäsin, oli se, että Johanna Pohjola ei edes yrittänytkään etäännyttää itteensä johonkin semmoiseen ulkopuolisen tarkkailijan rooliin. Vaikka tämä onkin tietysti ensisijaisesti tietokirja, niin tämä on myös Johanna Pohjolan omakohtainen, tosi koskettava kertomus siitä, minkälaista on, kun oma isä sairastaa alkoholismia. Johannan isä oli paitsi tietysti alkoholisti, niin myös menestyvä ja tosi pitkän uran tehnyt lääkäri. Tämä kirja eteneekin pitkälti Johanna Pohjolan omien päiväkirjamerkintöjen ja kokemusten kautta. Mitään valmiiksi pureskeltuja vastauksia tässä kirjassa ei kuitenkaan anneta, vaan lukijalle jää oikeasti tilaa peilata ja pohtia sitä omaa suhdettaan alkoholismiin. Seuraavana alkoholismikirjallisuuden, voisiko sanoa, yhdenlainen kivijalka, eli Kalle Lähteen happotesti. Ja tästähän on siis ilmestynyt myös toinenkin osa, eli Loppuluisu, joka on valitettavasti mun kirjahyllystäni luisunut jonnekin, who knows minne. Tätä kirjaa lukiessa ei jää epäselväksi se, että Kalle Lähde on itsekin raitistunut alkoholisti. On aika vaikea kuvitella, että kukaan muu kuin tämän sairauden itse kokenut voiskaan kirjoittaa näin arkkitehtoorisen tarkkaa kuvausta siitä, mitä päihderiippuvaisen päässä ja tietysti myös suolistossa liikkuu. Tämä onkin siitä erikoinen kirja, että tätä lukiessa tekee yhtä aikaa mieli nauraa, itkeä ja oksentaa. Tämä tarina alkaa siitä, kun tämän kirjan päähenkilö Joona saa potkut töistä juomisen takia. Joonan itsensä mielestä suurin ongelma ei kuitenkaan ole hänen alkoholin käyttönsä, vaan esimiehen pikkumainen tapa puuttua työntekijöiden yksityisasioihin ja vaimon yritys leimata muutaman hassun kaljan nauttiminen ryyppyputkeksi. Mitä pidemmälle tämä tarina ja syöksykierre etenee, niin sitä paksummiksi käy myös selitykset. Tämän kirjan tragikoomisuus syntyykin mun mielestäni juuri siitä ristiriidasta, mikä vallitsee tämän kirjan päähenkilön ajattelumaailman ja sitten todellisuuden välillä. Vaikka työpaikka on jo ryypätty alta, vaimo on ajettu avioeron partaalle ja pelkotila pakottaa kurkkimaan pahaa maailmaa pelkästään sälekaihtimien välistä, niin edelleenkin ollaan sitä mieltä, että eihän mun juomisessa nyt mitään vikaa ole.
Mun mielestäni tämän kirjan ehdottomasti suurin ansio onkin se, miten todentuntuisesti tässä on onnistuttu kuvaamaan sitä kieltoa, mikä päihderiippuvuuteen kuuluu. Tätä lukiessa mulla tuli itselläni tosi monta flashbackia siitä omasta käyttävästä ajasta ja niistä selityksistä, millä itse oikeutti sitä omaa päihteiden käyttöönsä. Et ihan samalla tavalla niin kuin tämä kirjan päähenkilökin, niin mullakin oli tapana aina verrata itteeni johonkin sellaiseen, jolla meni mun mielestäni vielä vähän huonommin kuin mulla. Et silloin kun mä käytin pelkästään alkoholia, niin mä muistan katselleen jotain huumeiden käyttäjiä ja ajatelleen, että on se kyllä hyvä juttu, että ei mulla sentään noin huonosti mene. Ja sitten kun alkoi itse käyttää huumeita, niin muistaa lohduttaneensa itteensä sillä ajatuksella, että no ainakaan mä en käytä suonensisäsiä. Ja sitten kun alkoi käyttää suonensisäsiä, niin mä muistan kuinka mä pyörittelin päätäni sellaiselle tavallisille alkoholisteille ja ajattelin, että onneksi mulla ei ainakaan ole tuon alkoholin käytön kanssa mitään ongelmaa. Seuraavana Ira Koivun kirja Vapaa viinistä, joka tarjoaa todella virkistävän naisnäkökulman alkoholismiin. Edelleenkin perusoletus tuntuisi usein olevan se, että mies on se alkoholisti ja nainen on se kaiken kestävä, rakastava läheinen, joka ehkä jopa mahdollistaa sen toisen riippuvuutta. Myös kirjallisuudessa alkoholismia on kuvattu perinteisesti aika paljon mieshahmojen ja miesten kokemusten kautta. Osin varmaan tästä aika ahtaasta alkoholismipuheesta johtuen, niin naisten alkoholismiin liittyykin edelleen tosi vahva stigma. Naisen ja varsinkin äidin alkoholismia pidetään edelleenkin moraalisesti paljon paheksuttavampana asiana kuin miehen alkoholismia. Naiset myös salaa ongelmansa pidempään kuin miehet ja kynnys hakea hoitoa on korkeampi kuin miehillä. Se, mikä mun mielestäni on myös tosi hienoa, niin tässä kirjassa on annettu ääni erityisesti sellaisille naisille, jotka on onnistunut lopettamaan sen juomisen jo ennen, kun on menettänyt sen takia ihan kaiken. Tämä kyseenalaistaakin yleisen käsityksen siitä, että alkoholistin pitäisi käydä aina jotenkin tosi pohjalla tai kokea jotain tosi kamalaa ennen kuin on mahdollista raitistua. Niin kuin Ira Koivun tässä kannessa tai mikä tämä nyt onkaan liepeessä totee, niin minä olisin aikanaan tarvinnut tällaisen kirjan, mutta sitä ei ollut. Ja joo, mäkin olisin tarvinnut aikanaan tämmöisen kirjan, että tämähän on julkaistu vuonna 2016, eli ei ole ihan siihen mun tilanteeseen ehtinyt, mutta hyvä juttu, että tämmöinen on nyt joka tapauksessa olemassa. Seuraavana sitten Norman Ohlerin kirja Hitlerin taput, joka kertoo vähän erilaisen tarinan natsi-Saksasta ja Hitleristä kuin mitä ehkä yleensä on totuttu kuuleen. Tämä kirja kuvaa yhtäältä niitä huumeita, joita käytettiin Saksan armeijassa rintamalla ja sitten toisaalta myös Hitlerin ja hänen lähipiirinsä huumeiden käyttöä. Tässä kirjassa Hitler näyttäytyykin paitsi julmana tyrannina, myös harhaisena lääketokkuraisena pirinarkkarina, jonka armeija marssii voitosta toiseen lähinnä pervitinin voimalla. Huumeiden käytön historian näkökulmasta tämä olikin mun mielestäni tosi mielenkiintoinen kirja, joka sai ainakin itsellä pohtiin sitä, että minkälainen merkitys huumeiden käytöllä ja päihderiippuvuudella ylipäätään on ollut erilaisissa historiallisissa kehityskuluissa. Hitlerin lisäksi ainakin Stalin on ollut todella tunnettu siitä, että hän on kasvanut väkivaltaisen alkoholisti-isänsä varjossa ja myöhemmin sitten tullut tietysti itsekin aika kovan luokan alkoholistiksi. Seuraavana Ani Kellomäen todella upea tietokirja Kosteusvaurioita, joka kertoo alkoholistien läheisten näkökulmasta siitä, minkälaista on kasvaa alkoholistiperheessä ja miten lapsuuden kokemusten kanssa voi päästä aikuisiällä sinuiksi. Niin kuin tässä kirjassa tuodaan esiin, niin alkoholistiperheissä kulissit pidetään usein pystyssä hinnalla millä hyvänsä. Siinä vaiheessa, kun pullo alkaa menemään kaiken muun edelle, ei lasten tunteille ja tarpeille jää välttämättä terveellä tavalla tilaa. Moni alkoholisti lapsi onkin vasta aikuisiällä havahtunut pohtimaan sitä, että kuka oikeastaan ylipäätään on ja
mitä jää itsestä jäljelle sen jälkeen, kun päältä otetaan pois se alkoholismin aiheuttama häpeä, syyllisyys ja kaikki se, mikä siihen liittyy? Mun mielestäni tämän kirjan ehkä tärkein sanoma onkin se, että miten tärkeää on, että alkoholistien läheisille tarjotaan myös riittävästi apua ja tukea. Lapsuudessa opitut käyttäytymismallit saattaa seurata pitkälle aikuisijälle asti, eikä alkoholismin vaikutuksia välttämättä pääse pakoon, vaikka muuttaisi toiselle puolen maapalloa. Aika tavanomasta näyttäisi tämän kirjan perusteella olevan myös se, että alkoholistin lapsi päätyy naimisiin alkoholistin kanssa. Toisaalta taas, vaikka lähtöasetukset elämään ei välttämättä olisikaan ne parhaat mahdolliset, ei alkoholismi perheessä kasvamisen välttämättä tarvii määritellä koko loppuelämän suuntaa. Riittävän hoidon ja tuen avulla usein ne kipeätkin kokemukset on mahdollista käsitellä ja jopa parhaassa tapauksessa kääntää voimavaroiksi. Mä itse suosittelenkin tätä kirjaa luettavaksi paitsi alkoholistien läheisille, myös meille päihderiippuvaisille, koska ainakin itselle oli tosi silmiä avaavaa välillä pohtia sitä, että miltä se päihderiippuvuus on näyttänyt läheisten näkökulmasta ja myös, että minkälaisia vaikutuksia sillä on ehkä ollut mun omiin läheisiin. Sitä kautta tuntui, että ehkä piirun verran ainakin sai lisää ymmärrystä siitä, että mitä omat läheiset on mahdollisesti aikanaan käynyt läpi. Seuraavana mulla on William Burroughsin kirja Nisti, joka on julkaistu jo vuonna 1959, ja tätä voisi ehkä kuvailla parhaiten sanalla kulttiklassikko. Tämä kertoo kirjailijan oman kokemuksen siitä, että minkälaista on olla huumeriippuvainen 1940-luvun Amerikassa ja miten vaikeaa on päästä kuiville, kun oikeastaan koko elämä ja kaikki ihmissuhteet pyörii vaan se huumeiden käytön ympärillä. Tämä on monessa mielessä mun mielestäni tosi semmoinen perinteinen kuvaus päihderiippuvuudesta ja oikeastaan edustaa sen tyyppistä kirjallisuutta, mitä mä itse aika vähän ylipäätään luen. Että tässä käydään esimerkiksi läpi tosi yksityiskohtaisesti erilaisia vierotusoireita ja selostetaan pitkät pätkät siitä, että miten mikäkin aine vaikuttaa. Et jos tätä vertaa esimerkiksi Kalle Lähteen teoksiin, niin ei tässä päästä samalla tavalla semmoiselle syvälle tasolle eikä niin kuin kiinni siihen riippuvuutta ylläpitävään ajatteluun. Mun mielestäni tässä kirjassa onkin vielä sen verran paljon semmoista jotenkin sisäänpäin kääntynyttä rakastumista siihen huumeiden käyttöön, että mä en välttämättä ihan varauksetta suosittelisi tätä kirjaa sellaiselle, joka on esimerkiksi toipumisessaan tosi alkuvaiheessa. Seuraavaksi Anja Snellmanin pienoisromaani Lähestyminen. Tämä kertoo keski-ikäisestä kirjailijasta, joka on opiskelemassa psykoterapeutiksi. Yhtenä päivänä tämän kirjailijan vastaanotolle saapuu heroiniriippuvainen Ile, jolla on taustallaan todella pitkä ja monenkirjava päihteiden käyttöhistoria. Terapian lisäksi Ile käy myös metadonikorvaushoidossa ja heti kirjan alussa käy jo selväksi, että Ilen tarina ei tule valitettavasti päättyyn hyvin. Anja Snellman on itsekin toiselta ammatiltaan terapeutti ja tämän kirjan voikin perustellusti katsoa pohjaavan ainakin osin Anja Snellmanin omiin kokemuksiin. Anja Snellman on ehdottomasti yksi mun lempikirjailijoistani, mutta valitettavasti tämä on ollut kirja, jota mä oon päätynyt lukemaan lähinnä silloin, kun mun tekee mieli provosoituu. Et ensimmäisen kerran tämä kirja taisi lentää multa kädestä siinä kohtaa, kun Anja Snellman käytti sanaa nistihepuli kuvaillessaan tämän terapeutin ajatuksia tästä huumeriippuvaisesta asiakkaastaan. Jos kyseessä olisi puhtaasti fiktiivinen teos, niin mä luulen, että tämmöisiä sanavalintoja voisi ihan hyvin katsoakin sormien läpi, mutta tässä tapauksessa mä huomasin jatkuvasti pohtivani sitä, että missä määrin nämä kirjassa esitetyt ajatukset kuvastaa kirjailijan omia ajatuksia. Valitettavasti tämä kirja ei olekaan päätynyt tähän listalle sen takia, että tämä olisi mun mielestäni jotenkin hirveän tarkka kuvaus päihderiippuvuudesta. Et itse asiassa tämä on mun mielestäni aika surkea kuvaus siitä, mutta se minkä takia mä oon kuitenkin halunnut tämän tähän mukaan ottaa johtuu ihan tästä aiheesta. Tämä on toistaiseksi ainoa suomalainen kirja, jonka mä oon löytänyt, jossa käsitellään korvaushoitoa.
Ja mä en nyt tiedä, että onko syynä mun puutteelliset tiedonhankintataidot vai se, että korvaushoidosta ei ole yksinkertaisesti kirjoitettu kauheasti. Mutta jos jollakulla on heittää jotain hyviä vinkkejä, niin jättäkää niitä ihmeessä tuohon kommenttikenttään. Seuraavaksi Marko Lempisen kirjoittama kirja Läpi helvetin, josta mä en valitettavasti omista ollenkaan fyysistä kappaletta. Läpi helvetin on jääkiekkoilija Marko Jantusen oma elämänkerta ja myös omakohtainen kokemus päihderiippuvuuteen sairastumisesta. Tässä kirjassa käydään läpi sekä Marko Jantusen jääkiekkouran vaiheita että myös sitten sitä päihderiippuvuuteen sairastumista. Kuten myös Johanna Pohjolan kirja, niin myös tämä kirja nostaa mun mielestäni hyvin esiin sen, että päihderiippuvuus ei todellakaan ole vaan jonkun pienen marginaaliryhmän ongelma. Niin kuin tämä Marko Jantusen tarina hyvin osoittaa, niin päihderiippuvuuteen voi sairastua käytännössä lähes kuka tahansa, riippumatta siitä, mikä on pankkitilin saldo tai miten hyvin on muuten menestynyt elämässä. Mun täytyy tunnustaa, että mä yleensä suhtaudun aika nihkeästi semmoisiin elämänkertoihin, joissa käsitellään hirveästi huumeiden käyttöä. Jostain syystä niissä usein esitetään huumeiden käyttö sellaisessa valossa, niin kuin se olisi jotain hirveän jännittävää ja ehkä jopa osa semmoista jotain täysillä elämistä. Sen takia olikin mun mielestäni tosi iloinen yllätys huomata, että tämä kirja ei ollut mikään huumeiden käyttökokemuksilla mässäilevä seikkailukertomus, vaan ennen kaikkea todella rohkaiseva ja toivoa antava tarina siitä, että pitkällekin edenneestä päihderiippuvuudesta on oikeasti mahdollista toipua. Henkilökohtaisesti mä pidinkin kaikkein eniten siitä, miten tässä oltiin kuvattu sitä sairauden kaarta ja toipumista sellaisella tavalla, joka ei vähätellyt yhtään tämän sairauden vakavuutta. Seuraavaksi Mika Arramiehen ja Tuulikki Hakkaraisen kirjoittama kirja Viimeinen pisara. Rakenteeltaan tämä on mun mielestäni aika semmoinen tyypillinen tietokirja, joka tarjoaa mutkattomasti ja tosi koruttomalla tyylillä tietoa alkoholismista ja sen hoidosta. Tämän kirjan toinen kirjoittaja Mika Arramies on myös päihdeklinikka Avominnen perustaja, mikä tuodaankin tässä kirjassa esiin aika suoraan ja peittelemättä. Tämä kirja avaa mun mielestäni ennen kaikkea tosi mielenkiintoisen ikkunan siihen, miten minnöstamallisessa hoidossa päihderiippuvuus ja siitä toipuminen ymmärretään. Tässä kirjassa käydään muun muassa melko yksityiskohtaisesti läpi sitä, miten minnöstamallinen hoito etenee ja minkälaisille perusolettamuksille se hoito-ohjelma rakentuu. Jos siis tähän hoitofilosofiaan tutustuminen kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa pistää tämä kirja lukulistalle. Ja viimeisenä vielä Jenna Mäkelän tietokirja Kun pelihimo ottaa vallan. Tässä kirjassa Jenna Mäkelä kertoo avoimesti myös omasta rahapeliriippuvuudestaan, siitä, minkälaisia seurauksia sillä on ollut hänen elämäänsä ja miten hän sitten lopulta on päässyt siitä irti. Sen lisäksi tässä kirjassa valotetaan mun mielestäni hyvin sitä, miten peliriippuvuus kehittyy ja miten se ilmenee vähän eri tavalla eri ihmisillä. Riippuen siitä, minkälaisia mekanismeja sen riippuvuuden kehittymisen taustalla on, niin pelaajat voidaankin karkeasti yksinkertaistettuna jakaa kolmeen eri tyyppiin. Nämä tyypit on ehdollistuneet, tunneperäiset ja biologisesti alttiit pelaajat. Se, mihin pelaajatyyppiin kuuluu, saattaa vaikuttaa myös siihen riippuvuudesta irrottautumiseen. Esimerkiksi ehdollistuneella pelaajalla, jolle se pelaaminen on pikemminkin tapa, se riippuvuudesta irrottautuminen saattaa olla myös vähän helpompaa kuin sellaisella, jolla siihen pelaamiseen liittyy myös tunneperäisiä syitä, kuten esimerkiksi vaikka traumaattisia kokemuksia. Mä ehdottomasti suosittelenkin tätä kirjaa kaikille, jotka on kiinnostunut saamaan lisää tietoa peliriippuvuudesta tai ehkä peilaamaan sitä omaa suhdettaan pelaamiseen. Tässä oli nyt tää lista niistä kirjoista, joita mä oon pitänyt itse kiinnostavina tai ärsyttävinä, mutta joka tapauksessa jotenkin tutustumisen arvosina. Käy kommentoimassa tuohon alle, että mikä on sun suosikkikirja addiktiosta ja puuttuko tältä listalta jotain semmoista, mitä siinä ehdottomasti pitäisi olla.
Muussa tapauksessa kiitoksia hei tosiaan vielä katsomisesta ja moikka!